puolitoista kierrosta ennen maalia, niin lähdin mutkasta ulos ja pistin hanaa, niin yhtäkkiä niin sotimisjärjestelmä toimii enemmän kuin olisi pitänyt. Meidän toinen on vähän erikoista. Mä ajattelin, että okei, onkohan se jotain öljyradaa tai jotain, että siitä se johtuu. Menin seuraavaan mutkaan, pistin hanaa. Taas niin semmoinen kuuluu ääni, että se sotimisjärjestelmä toimii ihan liikaa. Ja sen mä tajusin itsekin, että hei, nyt pettää jotakin, että se on ihan selvä juttu. Että yritit puskea loppuun asti. Joo, mutta nämä on semmoisia laitteita, jotka näistä tai rikki menee jotain koneistosta, jostain kytkimistä tai jostain, niin se ei homma jää siihen. Se on niin turha luullakaan, että sitä ei ole työntämällä maaliin. Tämä oli hyvin dramaattinen tämä kilpailu. Millaisia ajatuksia siinä hetkessä sillä hetkellä oli? Tunnetila. Olihan siitä tietysti kaikenlaista negatiivista kisan jälkeen tietysti tuommoinen pettymys. Kisa sinänsä, niin taktiikka toimii erittäin hyvin ja nopeus oli kohdalla, eli meillä ei ole mitään hätää. Kaikki meni tosi hyvin.